ajatellut jotenkin armoa niin kuin sillä tavalla, että on aina tilaa olla ihminen. Voi olla ihan sellainen kuin on ja se kelpaa Jumalalle. Ja Jumalalle kelpaa huonoinakin päivinä ja erehtyneenä ja väärin tehneenä, niin jotenkin itse koen sellaisen armon hyvin vahvana. Että kristittynä eläminen ei tarkoita sitä, että me oltaisiin jotenkin täydellisiä, vaan pikemminkin sitä, että me kelvataan epätäydellisenä. Ja tämä on ollut mulle jotenkin semmoinen suuri löytö.